nyt saamme kuulla toisesta legendasta, Hasse Windistä, ja kertomaan tulee Erkki Pakarinen, syntynyt 21, lentomerkki toukokuussa 1942, lentänyt laivuessa 24, kouluttajana ilmasotakoulussa, lentomestari ja Finnairissa lennonopettajana kouluttajana. Ne tuon tänne mikrofonin taakse ja täytyy sanoa, että vanha mies kun istuu vähän aikaa ja lähtee kävelemään, niin väkistä voi. Ja nyt tapahtuu äsken näin. Mä en kauan aikaa seurakuntaa vaivaa, mutta kerron, että kapteeni Windin, hän oli lentopäällikkönä niin Brewsterilla aikana kuin myöskin Mersulla. Ja tästä Brewsterin ajasta olisi paljonkin kerrottavaa siinä mielessä, että hän muutamia antoi sellaisia luottamustehtäviä jääköön toiseen. Nyt tässä on puhuttu hyökkäysvaiheen alkua, sen tiedustelua, valokuvauksia ja väitetään, ettei päämaja tiennyt, että venäläiset varustaa suurhyökkäystä. Se ei pidä paikkaansa. Päivämäärällä olen ottanut ylös tänne, milloin se on tapahtunut ja mitä siinä oli. 27.5. 22. ilmeisesti. 27. Niin oli edellisenä päivänä 26. päivä illalla Wind ilmoitti, haki minut käsiin ja kertoi. Meille tulee yhteinen lento huomenna aamulla aikaiseen. Menet aikaiseen nukkumaan, PU tulee herättämään ja hissun kissun, että puhu kenellekään mitään, mikä on tarkoitus, miksi aikaiseen nukkumaan. 2.30 aamulla PU tuli ja vei hälytystenttaan. Hasse odotti siellä ja siellä oli myöskin mekanikoita ja he menivät valmistautumaan 2 Mersua kuntoon. 3.30 startattiin ja nyt tähän lennon valmisteluun tuli ainoat ohjeet. Hän tekee työn, tiedustelee ja minun tehtäväni on valvoa, että vihollinen ei pääse häntä yllättämään. Toisin sanottuna, minun piti olla silmänä ja suojata häntä kaikessa lennon vaiheessa. Startin jälkeen noustiin 1000 metriin ja saman tien lähdettiin loivaan syöksyyn kohti etelää. Ja mä en tiedä mikä on lennon tarkoitus, mutta vähän arvelin, että tiedustelulento. Ja niin me tulimme kohti Pietariin menevää rataa, sitä rantarataa Tipunan aseman kohdalle ja sitten alkoi IT röyttää. Meillä on nopeutta noin 600 ja siinä noin 100 metrin korkeudessa Tipunan aseman luona Wind äkkiä teki jyrkän kaaron kohti länttä eli Suomenlahtea. Mä joudun siinä vaiheessa vaihtamaan puolta ja huomasin yllättäen, korkeus on alta sitten 100 metriä. IT-suihku tulee suoraan 40 mm valojuovaa suoraan nokan eteen. Mä olin aivan varma, että rysähtää ja näin mä suljin silmäni ja että mä en näe sitä räjähdystä, jos mä saan osumaan. Hetki kuluttua aukasin, ei tullut mitään osumaan. Mentiin Suomenlahden puolelle, sieltä korvattiin Punassa pohjoista kohti ja Koivistolla Kekisalmen ja sen jälkeen sitten itään Kekisalmen tälle puolelle Laatokalle.
Laatokalta nostettiin korkeutta, mulla on merkitty tämä korkeus, mikä silloin on ollut. 3500 oli suurin korkeus. Ja sieltä tultiin sitten kohti länteä, niin me oltiin aika kaukana laatikolla, kun huomattiin, että Tipunan aseman kohdalla on paksu ukkospilvi. Se oli räjähdyshattaroista koostunut. Eli tämän aseman ympärillä oli monikertainen karkean, siis raskastykistö, 40-millisiä, 20-millisiä, niin sanottu suojarengas. Ja ne käyttivät kyllä paukkuja sumeilematta. Nyt selvisi mulle, kun tultiin kohti sitä asemaa. Silloin oli lunta. Talvella oli erittäin paljon lunta ja vielä 27.5. oli maastossa lunta. Mutta Tipunan asemalta johti musta suora niin kuin valtakatu tai tuommoinen monikaistainen maantie. Ja siitä erkani semmoisia pistokkaita sitten pohjoiseen Suomeen. Se oli kuin iso kampa, joissa oli jumalattomasti näitä piikkejä. Tämä oli selvä merkki, että vihollinen Tipunan asemalta toi materiaalia hyökkäystä varten. Ja ne kaikki sanoisin, piikit päättyivät metsään tai sitten naamiointipaikkoihin. Ja näitä sanoisin, pikkuteitä, minne tavarat oli viety ja piilotettu, niitä oli, en pystynyt laskemaan, niitä oli sen verran paljon ja nopeus oli kova. Ja tämän jälkeen sitten matalalta suoritti sen Tipunan aseman ympäristöön, mitä siellä mahdollisesti on vielä jäljellä. Ja sen jälkeen tultiin laskuun ja laskun jälkeen Lindberg välittömästi Magnussonin luo kertomaan, mitä näki ja mitä on siellä. Ja mä sanoisin näin, että sen lennon jälkeen Kersun olemattomat aivot naputteli, että sinne on viety valtava määrä tavaraa ja jollakin tapaa lähiaikoina ilmenee läpimurtona tai hyökkäyksenä, ja niin se 10. päivä kesäkuuta sitten alkoi. Tämä oli tästä niin sanotusta näkötiedustelusta. Ja tämä ei ollut ainoa, mitä Kannaksella suoritettiin rintaman takana olevaa näkötiedustelua ja ilmoitettiin eteenpäin, mutta jonnekin katoa, niin kuin Ihola täällä kertoi, että tietoa oli, mutta se ei mennyt eteenpäin. Sitten toinen aihe, joka oli tämä kiikarimiehenä, ja mä oon aikaisemmin jossakin vaiheessa kertonut, että se oli Inossa, mutta se ei pidä paikkaansa, vaan Seivästöllä. Ja kertoja oli 15. helmikuuta -5.3.43. Tämä Seivästön kiikariasema oli sellainen, jonne Magnusson määräsi, jos jotakin töpeksi. Jos ei ollut tämmöistä, niin nuori Kersu aina joutui sitten sinne 2-3 viikoksi kiikaroimaan. Siellä oli valtavan iso 1 metriä pitkä kiikari, jolla näki Kronstadtiin vastakkaiselle puolelle. Ja samoin tuonne Seiskarin saakka se yritti, mutta ei Lavansaarelle saakka, koska maapallo on pyöreä, niin siihen ei horisontin alle. Ja suora puhelinyhteys Magnussonin lennonjohtoon eli Kippariin. Ja se oli vielä järjestetty niin, että silloin kun ilmoitti, että mitä näkee, ja Kippari ilmoitti, että koneet nousee ja ovat ilmassa. Ja ensimmäinen kutsu kun tuli, niin puhelin oli auki. Puhui puhelimen torveessa, oli samalla meni radioteitse koneet. Ja tällä tavalla tämä kiikkarimies pystyi katsomaan omat koneet ja sitten missä vihollinen oli. Ja kun ne tuli lähelle toisiansa, niin silloin hän näki kaukoputkesta molemmat. Nyt kun oli, sanoisin, ohjaaja
hyvä näkö ja etäisyyden arviointi, ja pystyy kertomaan tarkoin, että mikä on välimatka, missä ne on. Muistan kerran, kun Turkka oli vetämässä liikkeelle, oli 16 ja Tsaikkaa. Pappa kysyi, että missä niitä on. No, Vestis katsoo suoraan alas eteen. Näkyy, tuli vastaus. Ja silloin meidän keskustelu päättyi. Ja tämmöisiä tilanteita tänä aikana, mitä ilmoitin 15. helmikuuta -5.3. niin 3 tämmöistä tappelua tuli aikaiseksi. Siinä mielessä kertoista oli vähän jotain hyötyä. Ei muuta. Joo, eli lentäjät sekä kuvaustiedustelijat että näkötiedustelulentäjät oli kyllä näkivät ja rintamalaivueet olivat tietoisia, mitä tulema piti. Ja siitä tulee sitten huomenna lisää kerrottavaa. Mutta meillä on tänään vielä 2 puheenvuoroa. Onko nyt Pakariselle mahdollisesti joku pikakysymys? Vai mennäänkö eteenpäin? Minä kysyisin, olitko mukana Olavi Puron tiedustelulennolla, joka oli ilmeisesti muutama päivä aikaisemmin, kun Puro ilmoitti, että hän näki 500 kuorma-autoa Etelä-Kannaksella. Tätä en muista, ei ainakaan mulla kertonut, mutta voin kertoa Puron siivällä. Se tuli aamuyöstä. Mä tulen kertoa sen. Joo, kerro mikrofoniin. Joo. Vastaavanlainen kesällä suurhyökkäyksen jatkoissa ja vihollinen oli jo Viipurilahdella. Ja nyt tuli tuota aamuyöstä, Purosille lähde mukaan tiedustellaan ja pidät huolen, ettei häntä ammuta alas. Se on pitkä sitkeä. Ja meidän suurin korkeus oli 50 metriä meren yllä. Ja yksi lahti, tai semmoinen niemi, ajettiin 3 kertaa eestakas. Ja sitten radioheliisuus piti olla ehdoton. Jos ei ainoa määräys oli, että jos vihollinen uhkaa niin, että on pakko varoittaa, niin se sallitaan. Muuten on ihan hiljaista. Ja tässä kävi sitten niin, että hän vaapotti pakkasen ja se oli merkki, että tehtävä loppuu ja mennään kentälle. Ja siellä selvisi sitten, että siellä oli iso miinanraivaaja Tallion kyljessä naamioituna. Ja sillä 3. eestakaslennolla Puro huomasi määrätystä kulmasta, että tietuna siellähän on laiva. Ja sen, mitä minun tietooni on tullut, niin puolitoista tuntia sen jälkeen, kun oltiin laskettu, tytistä keskitti siihen kohtaan valtavan iskuryöpyn. Ei muuta. Kiitos. Vähemmä kokeilla. Kerron, että silloin jo huhtikuussa, kun me tehtiin näitä tiedustelulentoja, niin Kannakselle kerääntyi hyvin paljon sekä tykistöä että hyökkäysvaunuja. Niitä oli suuria keskityksiä, mutta ne ei ollut mitenkään asemissa. Ja sitten me aina tämmöisen tiedustelulennon jälkeen niin minä soitin suoraan Mikkeliin tiedusteluleverstille ja kerroin tämmöisestä asiasta, ja sanoin, että ei ne pidä paikkaansa, ne vievät Kannakselta joukkoja pois. Minä sanoin, että se on tietysti teidän mielipide, mutta tämä oli minun mielipide, ei muuta. Kiitos. No niin, joo. Kiitoksia Pakariselle ja Kokelalle. Nyt Johannes Roterus pyytää puheenvuoron. Joo, mä aioin kertoa pikkusen lisää tuosta Linkku Pakarisen puheenvuorosta. Tule tänne. Joo.
Joo, minäkin olin vuorollani siellä Seivästön radioasemalla ja minä muistan, ehkä minä olin tehnyt liian vähän mottia siellä. No ja kevät-talvella 44 ja olin tornissa ja siellä oli tämmöinen tähystijämiehitys myöskin. Suulajärveltä oli lähtenyt parvi bruustereita jäälle tämmöistä radiotiedustelua tai kokeilua varten ja sää huononi huononemistaan niin, että korkeus oli enää semmoinen nafti 100 metriä sumuista. Eli takia minä en nähnyt itsestään, mutta tämä täystäjä sanoi, että hei, tuolla meni joku jäihin. Ja otettiin heti suuntimakehällä kompassisuunta sinne. Ja minä yritin päästä puhelimitse tai jollain keinolla Suolajärvelle yhteyteen. Se oli täysin mahdotonta. Se oli niin mahdoton keskusnainen, että minä en missään tapauksessa halua sanoa, että se olisi Lotta. Ja kun minä olin riittävän kauan haukkunut sitä siellä, niin tämä keskusihminen osasi sanoa minulle, että kuulkaa nyt Vänrikki-Proteus, kuinka te haukutte minua nyt siitä puhelimesta, kun te juuri äsken haukuitte minua ihan toiselta suunnalta. Jolloin minä sanoin hänelle, että pankaa äkkiä se tappi siihen reikään, josta teitä äsken haukuttiin. Ja siellä vastasi minun serkkuni Vänrikki Erkki-Proteus, joka oli siellä jollain jalkaväen jollain kurssilla. Ja tällä tavalla me tapasimme ja seuraavassa viikonvaihteessa olimme molemmat lähdössä pois ja vietimme Viipurissa vielä hauskan ilman. Mutta tämä pintaan ajo, niin se oli ylikersantti Anttila, joka ilmeisesti menetti paiston siitä, missä on horisontti ja niin poispäin, kun on sumuinen sää ja pilvikorkeus alle 100 metriä. Suulajärvelle saatiin sitten yhteydet ja sieltä tuli partio, joka meidän antaman suuntiman mukaan lähti jäälle ja löysi sieltä koneen jätökset. Moottori oli irrallaan rungosta ja Anttilakin löytyi suurimmalta osin. Että oli sitä hyötyä.